Naisia saa aina odottaa. Ei meitä aina. Me olemme istuneet tässä jo puoli tuntia. Onneksi teillä ei noita meikkitouhuja. Odotan oikein kauhulla sitä hetkeä, kun 3 naista tällää itteensä ja tappelee vessavuoroista. No niin, valmista on. Sitten lähdetään ennen kuin perunat on myyty. Ja nyt on kiire. No niin, tytö. Hypätään autoon. Ei me millään autolla mennä. Mennään pyörällä. Pyörällä? Mulla on kumipuhki pyörästä. No, mennään sitten kävelle. Kävelle ja torille. Sä unohdat, että me asutaan Karkkilassa eikä missään lähiössä. No niin, mennään sitten. Mun täytyy hakea se kori ennen vielä. Se auto. Hei, nyt kun me ollaan kaupungilla, niin mä haluaisin käydä vaatekaupassa. Mä tiesin, ettei tää ole mikään viaton torireissu. Mä en lähde Anskaan mihinkään vaatekauppojen reikkien väliin pomppimaan. No ei sun tarvi sinne tulla. Kai sä nyt iso mies keksit itsellesi tunniksi tekemistä. No ihan varmaan. Soitellaan. Ota sä tytöt mukaan. No niin tytöt, lähdetään vaatekauppaan. Tuosta mennään tielle. Vastaajaan menee koko ajan. Missähän se mies oikein on? Varmaan kalastusliikkeessä taas. Hei, voisitko sä Kia käydä katsomassa, onko isä siellä? Me odotetaan Klaaran kanssa tässä. Ei se ollut kyllä siellä. Et... Tuolta se isä tulee. Nyt voitais lähteä kotiin, jos sitten perunoita keittämään. Missä sä oot ollut? Me odotettiin puoli tuntia. Tapasin kalastusliikkeessä vanhan kalakaveri. Sillä on mökki täällä Karkkilassa ja käytiin muutama lomaolune ottamassa. Oli se vaan hyvä, että lähdettiin kävelle. Ois jäänyt hyvät koskikalastusjutut kuulematta. Siinä näit. No niin, lähdetään. No niin, lomaoluun.